Minulla on ollut onni aloittaa työelämäni suuren tehtaan työläiskollektiivissa. Itse minä, Lisa Svami, dobreja napaminania. Ja minulle tämä tapaaminen teidän kanssanne on hyvänä muistutuksena taipaleeni alkuvaiheesta ja vanhoista tovereistani, työläistovereista. He antoivat minulle ensimmäisen ammatin, opettivat minulle vaikeaa elämisen taitoa ja osoittivat työn ihmisen voiman ja henkisen kauneuden. Kun onnistuu pääsemään tämänkaltaiseen tapaamistilaisuuteen, keskustelemaan teidän työläisten kanssa ja kertomaan suunnitelmistamme ja asioistamme, huolistamme ja toiveistamme, saa aina lisää intoa ja tyydytystä ja hyvän latauksen tarmoa ja toiveikkuutta. Siinä on sivuja kommunistin elämästä eri vuosien varrelta. Moldavian tasavalta, jonka kukoistukseen hän uhrasi runsaasti voimia toimiessaan siellä puolueen keskuskomitean ensimmäisenä sihteerinä. Avaruuslentäjien kaupunki. Kaikkialla hänen ympärilleen kehkeytyi innokas ja toiveikas ilmapiiri. Tällä ihmisellä on merkillinen ominaisuus. Hän osaa temmata ihmiset mukaan suuriin tekoihin ja löytää nopeasti vaikeimmissakin ongelmissa perusrenkaan. Pääsihteerin työmatkat Siberian suurvoimalaan tai vaikkapa Krasnojarskin leikkuupuimuritehtaaseen sujuvat kymmenien ja taas kymmenien tapaamisten merkeissä. Jokaisella sellaisella matkalla on konkreettinen tarkoituksensa ja hedelmällinen tuloksensa. Tänään keskustellaan maanviljelyksen näkymistä maan itäosissa. Huomenna pohditaan valmistautumista elonkorjuuseen Ukrainassa. Kalliit toverit, saavuin tänne miellyttävien tunteiden vallassa ja lähden erinomaisella mielellä. Tänään on mielialani korkealla ja käsittääkseni on jo tehty päätös lähipäivinä. Olen joka tapauksessa pannut muistiin. Miljardi puuta. Se tulee nähdäkseni ilahduttamaan koko neuvostokansaa. Tämä tallennus on vuodelta 1949. Silloin ei leipäviljaa laskettu miljardeissa puudissa. Isänmaa arvosti korkealle ukrainalaisten viljelijän urotelut. Vuosi 1949. Nälkä kolkutti ovelle. Kuinka monta kyntäjää olikaan jäänyt sotatantereille? Sinä aikana puolueen Dniepropetrovskin aluekomitean sihteerinä toiminut Brezhnev kirjoitti: saada leipäviljaa on yhtä kuin täyttää velvollisuutemme isänmaata kohtaan. Ja hän nostatti kansaa tämän velvollisuuden täyttämiseen. Palkintoja luovutettiin välittömästi työpaikoilla, joilla Leonid Iljitš oli työkiireiden aikana tuttu hahmo. Maatalous on aina ollut ja on puolueen huomion keskipisteenä. Vuoden 1965 maaliskuun NKP:n keskuskomitean kokouksessa Brezhnev perusteli uuden suunnan välttämättömyyden maatalouden kehittämisessä. Tälle aiheelle on omistettu monet hänen teoksensa. Uudismaiden käyttöönotto on neuvostovaltion kirkkaimpia sivuja. 1950-luvullakin antoi viljapula tuntua. Puolue päätti toteuttaa Vladimir Iljitš Leninin ajatuksen uudismaiden käyttöönotosta. Uudismaiden 21. kevät astuu oikeuksiinsa ja maa herää. Se ikään kuin odottaa hellien ja taitavien ihmiskätten kosketusta. На добро земля всегда отвечает добром.
hyvään on maa aina vastannut hyvällä. Puutarhojen kukinnalla, mehevällä ruoholla ja täysipainoisella tähkällä. Ja koko sydämestäni uskon, että viljelijäin herkeämätön uurastus, heidän tietonsa ja kokemuksensa ja heidän rajaton rakkautensa maata kohtaan tulee tänä vuonna palkituksi ansiokkaalla tavalla. 42 miljoonasta hehtaarista täytyy tulla viljavaa seutua. Vuotta sitten helmikuussa 1954, kuten toverit tietävät, puolue lähetti minut työhön teille Kazakstaniin. Ja olenkin ylpeä siitä, että näin suuri tehtävä oli uskottu minulle. Uudismaarin näköön lähti satoja tuhansia vapaaehtoisia. Junia järjestettiin Moskovassa, Leningradissa, Sverdlovissa ja Kiievissä. Kaikissa monikansallisen neuvostojen maan tasavalloissa. Intomieli, tunnepuuska, määrätietoisuus ja usko voittoon muistuvat mieleen silloisista vuoden 54 kevätpäivistä. Näiden seutujen viljelykseen oton suunnitelmia ei kehitetty työhuoneen hiljaisuudessa. Piti tietää vapaaehtoisten tarpeet, auttaa ajallansa ja innoittaa. Ja nämä huolet täyttivätkin Leonid Brežnevin työpäivät kauttaaltaan. Ja on enteellistä, että ensimmäinen vako viillettiin uudismaiden pintaan huhtikuun 22. Vladimir Iljič Leninin syntymäpäivänä. Uudismaiden veteraanit, Leonid Brežnev sanoo, muistavat hyvin tuon ajan. Luihin ja ytimiin tunkeutuva varotuuli, pyryä ja pakkasta, lumeen laitettuja telttoja, ensimmäiset valot pelloilla ja ensimmäiset, jos niitä nyt sellaisiksi voidaan sanoa, kadut uusissa asutuksissa. Ne olivat työntäyteisiä päiviä ja sanoisinpa kunettomia öitä tuon tuostakin. Venäjän kieleen ja Neuvostomaan muiden kansojen kieliin on tullut jäädäkseen uusi sana, selinnik, uudisraivaaja. Ja se taas merkitsee, rakkaat toverit ja uudisraivaajat, että työnne on ikuistettu kansanmuistossa. Heistä puhuu seuraavaan tapaan yksi uudisraivaustyön alkuunpanija, koneen käyttäjä Leonid Kartavuusov. Emme tunteneet niinä vuosina sellaista sanaa kuin levähtää. Välistä työnteko vei päivän ja yön. Ja sillä tavalla puskivat kaikki. Alkaen Kazakstanin kompuolueen ykkössihteeristä Leonid Iljič Brežnevistä ja päätyen nuoreen koneiden kytkijään. Tiesimme, että Leonid Iljič oli käynyt läpi sodan ja oli siis tottunut rintamaelämään. Ja uskokaa pois, että silloin me oltiin tosi rintamassa. Emmekä me uudisraivaajat sano suotta Leonid Iljičiä ylipäälliköksemme ja itseämme hänen rykmenttitovereikseen. Näin puhuu mies, jonka lapsuus vieri saaretussa Leningradissa ja joka menetti siellä kaikki lähimmäisensä. Hänet kasvatettiin pienestä pojasta rykmentissä ja silloin hän myös haavoittui pahasti. Hänen jalkansa amputoitiin. Nyt Leonid Mihailovič Kartavuusov on sosialistisen työn sankari, kansanedustaja ja kommunisti. Sellaisia ihmisiä on Uudismaa kasvattanut. Uudismaat. Miten paljon voimia onkaan uhrattu, jotta on saatu puhallettua elämää tähän maahan ja pakotettua se tänään palvelemaan kansaa. Siellä, noilla perukoilla ennen uudismaiden raivaamista saatiin satoa kaiken kaikkiaan 70-80 miljoonaa puutaa. Nykyään uudismaiden panos on tuntuva kasastanilaisiin viljamiljardeihin.
Kymmenennen viisivuotiskauden ensimmäisenä vuotena Kazakstan ilahduttaa isänmaata ja myy valtiolle vähintään 1,1 miljardia kultaa viljaa. Kuka, toverit, kannattaa tätä ehdotusta? Riemuitsen siitä yhdessä teidän kanssanne, toverit. Uudismaa on tänään uusia kaupunkeja ja tieteen keskuksia. Se on runsaat 2000 uutta kollektiivitaloutta ja valtion tilaa. Kello on 6 Moskovan aikaa. Täällä sävelradio Majak. Uutiset. Tänään on Neuvostoliitossa laukaistu jälleen uusi avaruusalus. Tarkoituksena on jatkaa avaruuden tutkimista. Uuden avaruusaluksen laukaiseminen. Tavanomainen uutinen. Ihminen tuttuu mitä häikäisevimpiinkin ihmeisiin. Ketään on mahdoton yllättää tiedolla, että avaruudessa on jo käynyt kymmeniä avaruuslentäjiä, että siellä on uurastanut kokonaisia miehistöjä, että on asuttu avaruuskodeissa ja on kehitetty Interkosmoksen tutkimusohjelmaa. Maan yllä ovat tavanneet toisensa kahden valtion lähetit. Näyseuduille kynnettiin ensimmäinen vako Uudismaahan. Ja sieltä Baikonurin avaruuslentokentältä raivattiin myös ensimmäinen tie avaruuteen. Olemme tosiaankin avaruuskauden aikalaisia, ja se pantiin alulle vuonna 1961. Silloin puolueen toimeksiannosta hoiti toveri Brezhnev ollessaan NKP:n keskuskomitean sihteerinä avaruustutkimusohjelmien toteuttamista. Hänen toimintansa tällä alalla huomioitiin sosialistisen työn sankarin arvonimellä. Päivä huhtikuuta 1961 Baikonur. Yuri Gagarin, ensimmäinen avaruuslentäjä, Neuvostoliiton kansalainen ja kommunisti. Välitämme TASSin tiedotuksen ihmisen ensimmäisestä lennosta avaruuteen. On enteellistä, että isänmaan korkeimman palkinnon juuri Gagarinille, kommunistille, joka oli ottanut ensimmäisen askeleen avaruuteen, luovutti Leonid Brezhnev. Miten suuremmoinen maan astuma taivaalla, pärevalosta Baikonurin. Kaikkia neuvostoihmisten tekoja ovat leimaamassa Vladimir Iljits Leninin kuolemattomat aatteet. Rakastan suunnitelmiemme särmikkäitä järkäleitä, runoilija Majakovski huudahti 1920-luvulla. Ja miten onkaan kasvanut neuvostojen maa siihen aikaan verrattuna? Vain yksi esimerkki. Venäjän sähköistämissuunnitelma VLRO edellytti vuosituotannoksi noin 9 miljardia kilowattituntia. Vuonna 1975 neuvostoliittolainen voimatalous kehitti 1 triljoona kilowattituntia. Tällä tavalla on toteutettu Leninin neuvoa. Puolueen oikea politiikka, Leonid Brezhnev sanoo, kansan asettuminen tämän politiikan taakse ja neuvostoihmisten uhrautuva työ avaa yhä uusia mahdollisuuksia sankariteoille, joita on ollut niin runsaasti isänmaamme historiassa. Целина не кончается казахскими или алтайскими степями. Uudismaat eivät rajoitu kazastanilaisiin eikä altailaisiin aroihin. Uudismaata ovat Siberian taiga,
Pohjolan tunturit ja Keski-Aasian erämaat. Mainitsen vain yhden valmisteilla olevista projekteista. Se on Baikalin Amurin rautatie. Tämä tie puskee koko Itä-Siperian ja Kauko-Idän läpi. Eikö olekin innoittava näky monille tuhansille nuorille? Komsomolin 17. edustajakokouksessa urotekojen viestikapulaan on tarttunut uusi raivaajapolvi. Toveri Neuvostoliiton kommunistisen puolueen keskuskomitean pääsihteeri. Me Moskovan, Leningradin ja kaikkien liittotasavaltojen nuorisoliittolaisjärjestöjen lähetit olemme valmiit täyttämään puolueen tärkeän toimeksiannon. Vannomme antavamme kaikki voimamme ja tietomme nuorten sydämiemme palon kommunistiselle puolueellemme ja kommunismin rakentamiselle. Pliyonta! Tänään ei Baikalin Amurin rautatie ole pelkkä ajatus eikä pelkkä suunnitelma. Terassata kiitää taigan ja vuoristosolien läpi ja viimaisten virtojen yli. Sinne ovat ilmestyneet jo ensimmäiset asutukset ja asennot. Aurinko ei Venäjällä laske. Niin laaja Venäjä on. Niinhän se on. Ihminen uurastaa 8 tuntia ja koko maa päivät päästään. Neuvostoliittolaisten ihmisten yhteenliittyneisyys ei ole paikallista eikä maantieteellistä. Se on aikeiden ja tarkoitusperien sanomutta. Miten monta ankeaa vuotta he saivat käydä läpi, ennen kuin huulilta hyvin puroset kiirivät läpi korven, läpi sielun, läpi vuosisatojen. Se on kaiketi tämä laveus ja lakeus, joka kehittää neuvostoihmisessä jalomielisyyttä, hellävaraisuutta, toiveikkuutta, hyvyyttä ja voimaa. Tiheään ei ole hetkiä, jolloin Leonid Iljitš käy metsällä. Tai seuraa ottelua. Tyttären tyttärellekin on omistettava aikaa. Tavallisesti hänen pyhäpäivänsä on samanlainen työpäivä. Leonid Iljitšin keskustelukumppaneihin tekee suuren vaikutuksen hänen suorasukaisuutensa ja vilpittömyytensä. Taito osata kuunnella ja antaa arvoa kirkkaalle ajatukselle ja mielikuvalle. Tavalliset ihmiset kaikkialla tietävät, että neuvostojohtaja on saanut tuntea omin käsin kasvatetun leipäviljan maun, tulisen metallin hehkun ja juoksuhaudan kosteuden. Historia ei tunne lujempaa ja puhtaampaa ystävyyttä kuin on sosialismin veljesmaiden ystävyys. Kansamme suhtautuu teihin suurella kunnioituksella, koska se tuntee henkilökohtaisen osallistumisemme taisteluihin Tšekkoslovakian vapauttamiseksi. Gustav Husák sanoi ojentaessaan Leonid Iljitš Brežneville toista Tšekkoslovakian sankarin kultaista tähteä. Kansamme pitää teitä aitona ja vilpittömänä ystävänään, uskollisena ja luotettavana isänmaan ystävänä ja internationalistina. Sellaisena Leonid Iljitšiä pitävät kaikkien veljesmaiden kansat. Thank you.
on johdonmukaisesti toteuttanut rauhan ohjelmaa. Ihmiset koko maailmassa arvostavat korkealle toveri Brezhnevin suuren omakohtaisen panoksen rauhan lujittamiseksi. Että käsityksensä oikeudenmukaisesta rauhasta ja rauhantahtoisen politiikan tulkintansa neuvostoihmiset liittävät saumattomasti johtajamme ja opettajamme, puolueemme ja valtiomme perustajan Vladimir Iljitš Leninin nimeen. Kansainvälinen Lenin-palkinto kansojen välisen rauhan lujittamisesta ja maailman rauhanneuvoston kultainen mitalli ovat toveri Brezhnevin toiminnan korkeita arvioita. Vladimir Iljitš Lenin allekirjoitti rauhandekreetin. Se oli neuvostojen tasavallan ensimmäinen laki. Ensimmäisenä ihmiskunnan historiassa nimenomaan Lenin yhdisti toisiinsa tieteellisen kommunismin teorian ja valtakunnallisen ulkopolitiikan hoitamisen. Millä neuvotteluilla, joita pääsihteeri on puolueensa toimeksiannosta käynyt suurimpien kapitalistimaiden johtajien kanssa, on historiallinen merkitys maailman kohtaloille ja kansojen yhteistoiminnan lujittamiselle. Tämä toiminta vaatii syvällisten periaatteellisten ratkaisujen tekoa, miehuutta ja kauaskatseisuutta. Se liittyy sellaisiin ominaisuuksiin kuin sinnikkyys, realismin taju ja joustavuus, sekä myös taito osata vakuuttaa ja voittaa puolelleen luottamus. Puolueen ja neuvostovaltion johdonmukainen rauhantahtoinen toimintalinja sekä toveri Brezhnevin henkilökohtainen panos ovat tehneet mahdollisiksi kansainväliset sopimukset, jotka on tarkoitettu rajoittamaan tai ehkäisemään läpöydin sodan syttymisvaaraa. 4 viime vuoden aikana yksinomaan Yhdysvaltojen kanssa on tehty runsaat 40 suurta poliittista ja taloudellista sopimusta. Etykkiin saapui toveri Brezhnev, jonka yleisesti tunnustettiin esittäneen poikkeuksellisen suurta osaa sen koolle kutsumisessa. Maapallo on virtaantumassa kylmän sodan hyisestä liikkumattomuudesta. Jännityksen lieventymisestä on tulossa johtava kehityssuunta kansainvälisissä suhteissa. Iankaikkinen maailmanrauhan haave lakkaa olemasta harhakuvitelma. Rauhan turvaaminen on muuttumassa käytännön tehtäväksi. Euroopan 33 maan, Amerikan Yhdysvaltojen ja Kanadan johtajat kokoontuivat Suomen pääkaupunkiin. Liennytys ei maailmassa tapahdu itsestään. Pitävästä rauhasta Euroopassa täytyy tulla maanosamme kaikkien kansojen luonnollinen elämänmuoto. Ja puolue lausui tämän päämäärän olevan reaalisen ja saavutettavissa olevan. Brezhnev sanoi, toisen maailmansodan kauhut eläneen miespolven ihmisille on tämän konferenssin historiallinen sisällys erityisen selvä. Ikuinen tuli tuntemattoman sotilaan haudalla. Se ilmentää elämäntähden maapallolla kaatuneiden sammumatonta muistoa. Над нашей родиной.
Nykypäivän realiteetteihin ja Euroopan kansojen monivuosisataisiin kokemuksiin sovellettuna. Näkemyksemme mukaan on konferenssin lopputulos se, että kansainvälinen liennytys täyttyy yhä enenevässä määrin kouraan tuntuvalla aineellisella sisällöllä. Lehtimiehet tähdensivät neuvostoliittolaisen valtuuskunnan johtajan Leonid Iljitš Brežnevin johdonmukaisuutta ja periaatteellisuutta Etykin valmisteluissa, järjestämisessä ja pitämisessä. Euroopan ja Amerikan julkinen sana lausui niinä päivinä. Silmiemme edessä on toteutumassa Neuvostoliiton ehdottama rauhanohjelma. Päätösasiakirjassa on tuotu julki runsassisältöinen ohjelma, joka palvelee paitsi Euroopan, myös koko maailman etuja. Leninin asuntomuseo. Se sijaitsee lähellä Finlandia-taloa. Miten valtaisan ja pitkän tien on Eurooppa saanut kulkea, jotta leniniläiset maiden välisen rauhan ja sovun aatteet olisivat tulleet lihaksi ja todellisuudeksi? Euroopan kommunististen ja työväenpuolueiden Berliinin konferenssi on ollut viime aikojen huomattavimpia tapahtumia. Nykypäivän Eurooppa on huomattavassa määrin maanosamme eräissä maissa tapahtuvan sosialismin ja kommunismin menestyksellisen rakentamisen tulos. Se on myös kansainvälisellä näyttämällä sosialististen maiden harjoittaman sinnikkään ja herkeämättömän rauhantaistelun tulos. Samalla Euroopan uudet kasvot ovat porvarillisten maiden työtä tekevien työväenluokan johdolla käymän kasvavan luokkataistelun ja laajojen kansalaispiirien kestävän rauhan puolesta suorittaman kamppailun tulos. Kulkuteita kohti uusia rauhan ja sosiaalisen edistyksen näkymiä. Voimasuhteet ovat maailman näyttämällä yhä varmemmin muodostumassa sosialismin, kansainvälisen työväenliikkeen ja kansallisen vapautustaistelun hyväksi. Ja herkeämättä vuosi vuodelta lisääntyy sosialismin vaikutus asiain kulkuun maailmassa. Sosialististen valtioiden suuri ystävyysliitto lujittuu ja kehittyy, ja kaikinpuolinen yhteistyö on saamassa yhä uusia muotoja. Veljespuolueiden johtajat sopivat yhteisistä toiminnoista SEVin vuosikokouksissa ja jatkuvasti pidettyjen asiallisten ja veljellisten tapaamisten aikana. Tämä merkittävä ystävyysliitto elää runsassisältöistä ja täysipainoista elämää. Se on merkitykseltään valtavan suuri tekijä. Se on leniniläisen kommunistisen puolueen aikaansaannossa.
Vuosi 1973, Moskova. Vladimir Ilyich Leninin nimelle kirjoitetaan puolueen jäsenkirja numero 1. Tämä teko ilmentää suurenmoisella tavalla sitä, että neuvostojen maan vaiheiden jokaista päivää on valaissut leniniläinen ajatus. Vladimir Ilyich Leninin ensimmäisen kommunistin ihanteet. Kommunistit olemme rauhatonta väkeä, sanoi Brezhnev. Me haluamme tehdä mahdollisimman paljon kansan elämän parantamiseksi, sen onnen hyväksi ja tehdä mahdollisimman nopeasti. Siinä on nähtävästi puolueemme yksi erikoisuus. Toinen sen erikoisuus on se, että puolue paitsi itse kamppailee kansanetujen puolesta, osaa myös nostattaa ja johdattaa tähän taisteluun mitä laajimpia työtä tekevien joukkoja. Ja kansa vastaa puolueelle näkyvällä toiminnallisuudella ja joukkomittaisella sankaruudella työnteossa. Kansa luottaa puolueeseen. Se on täysin asettunut sen sisä- ja ulkopolitiikan taakse, ja tämä on moninkertaistanut puolueen voiman ja on sille ammentamattoman tarvon lähteen. Kuitenkin myös kommunistit tietävät hyvin, että heille maansa johtamisen uskonut kansa on poikkeuksellisen ahkera, miehuullinen, sisukas, henkisesti antelias, lahjakas ja viisas kansa. Se on kansa, joka ei koetuksessa katkea. Se kärsii jokaisesta vikapistosta valtavan suurissa teoissaan. Se ei kersku saavutuksillaan, vaikka ei myöskään vähättele niitä. Se iloitsee ja suree toisten kansojen myötä ja on valmis auttamaan niitä taistelussa oikeudenmukaisuuden, vapauden ja sosiaalisen edistyksen puolesta. Neuvostokansa on todella sankarillinen suurkansa. Jokainen meistä kommunisteista, jos häneltä tultaisiin kysymään, haluaisiko hän ehkä valita toisen tien, vastaisi en. Tiemme on totuuden, vapauden ja kansan onnen tie. Kommunistin elämäntarina. Dokumenttielokuvien keskustuottamo Moskova. Käsikirjoitus Leonid Zamyatin ja Vitali Ignatenko. Ohjaus Igor Bessarabov ja Aleksandr Kachetkov. Pääkuvaaja Aleksandr Kachetkov. Neuvostoliiton elokuva- ja valokuva-alan keskusarkiston aineistoa ja TASSin kuvapalvelun asiakirjoja.